Remo täällä ja tässä olisi tämmönen pikkunen paita video nopsakasti, elikkäs. Kuinkas monta top-paitaa mulla nyt on tänä vuonna täällä, että mä lopulta päädyin tekemään tän pelipaita-videon niinku kahtena edellisenäkin vuotena. Ihan vaan sen takia, että siitä tuli oikeesti kysyttävää, että missä se pelipaita-video nyt oli. Ja kyllä mulla on kävinyt vähän silleen semmoista sydänheilänä tässä, että kai semmonen sitten kannattaisi tehdä kuitenkin. Joten mulla on tässä top 20 vieraspaitaa ja top 25 kotipaitaa, mutta käydään vähän niitä perusteita, että mistä mä nyt on nää tänne valinnut. Elikkäs mennään tänne pelaa nyt osioon ja täältä katsotaan sitten 3D-mallinnuksella näitä paitoja. Toisin kuin sitten Hutissa, missä nyt on Hutissa nyt kaiken näköistä. No, siellä näkyy vaan 2D-nä siellä Hutissa, niin kuin ikään kuin hyvin vanhaan aikaan ikään. Pistetään vaikka tosta CHL tohon noin. Elikkäs vähän perusteita sille, että no, miksi tää tuli vasta nyt. Elikkä mä alun perin halusin tää tehdä tosi nopeasti, mä katoin jo kaikki listat valmiiksi tuossa syyskuun puolella. Mut sit mä en ehtinyt siitä videota tekemään, mut nyt mä ajattelin, että no tarviiks se nyt olla niin hiottu video, että miksi mä voin, vaan vois niinku vetästä tätä nopealla kommentaarilla ja sit näyttää ne paidat siitä noin, ja sitten se video on ohi sit silleen, että ajattelin nyt tehdä se näin vähän nopeammalla aikataululla ja sitten näitä perusteita, että mähän katoin nää itse asiassa aika yllättävän nopeasti nämä paidat tähän listaukseen, että ykkössyynä oli siis ensimielipide. Mä katsoin ne kaikki paidat ekaksi, mä merkitsen sieltä ylös, että mitkä paidat mä otin. Sitten mä katsoin ne paidat uudestaan ja laitoin vielä toisen arvosanan niille peräjälkeen. Sitten mä katsoin, että miten mä vertasin sitä ekaa arvosanaa ja sitten laskin ne yhteen. Otin niiden kahden eri hetken ajalta otetun mielipiteen ja laskin ne yhteen. Sitten katsoin ne sijoitukset sen pohjalta, mutta oikeesti niin tässä nämä sijoitukset, niin ne on aika hämäriä loppujen lopuksi, että oikeastaan tässä on vaan niinku 25, mitä mun mielestä on niitä parhaimpia kotipaitoja, mutta se järjestys on niin semmonen epämääräinen oikeesti näissä, että se järjestys voi heittelehtiä miten vaan, mutta oikeesti tämän videon tarkoituksena on vaan näyttää näitä, mitä kaikkia hyviä paitoja tästä pelistä löytyy, koska täällä on paljon uusia joukossa, koska ECHL on tullut, mutta tosin kun tässä nyt on tätä peliä mennyt semmoset 1,5 kuukautta jo, niin aika moni on jo ehtinyt vähän katsella niitä paitoja itsekin täällä ja tullut siihen tulokseen, että mikä on paras paita itselle sun muuta vastaavaa, mutta esimerkiksi ehkä joillain ei juosta aikaa katsoa kaikkien paitoja näistä kaikista joukkueista, koska niitä joukkueita on tässä pelissä aika paljon. Jotenka sitten kakkossyy oli se, että mä en ottanut semmosia niin kovin samanlaisia paitoja, että totta kai jos katsotaan viime vuoden listaa, niin mulla tais siellä olla jokunen tämmönen Pittsburghin hyvä paita, ja siellä kun on katsokaas, no tämä kotipaita, mikä näyttää siis tommoselta, ja sitten kun verrataan sitä esimerkiksi niinku, mikä sen AHL-vastine on, elikkä Wilkes Barres Grantonissa, niin katsokaa näitä paitoja, siis miten samanlaiset nämä paidat on keskenään, ja jotenka sinänsä kun nämä on mun mielestä aika hienot paidat yleensäkin, niin en mä nyt tämmösiä voi pistää useampia kappaleita sinne listalle, ihan vaan sen takia, koska sitten tietyistä paitamalleista, niin se vaan täyttyisi se listaus, eikä siellä olisi yhtään diversiteettiä, eli siis monimuotoisuutta niissä paidoissa ja niiden värisommitelmissa sun muissa tämmöisissä. Jotenka siksi vaan, että se, että ei niin kauhean samanlaisia paitoja tässä listauksessa. Jos tää on semmoisen yksi tyyli, niin mä otan sen parhaimman tyylin niistä, eikä itse asiassa kumpikaan näistä ollut semmonen vielä tommosen paitamallin osalta. Ja sitten kolmas juttu on se, että toki uusilla paidoilla on huomattavasti helpompaa päästä tänne listalle, koska ne on uusia paitoja, ne miellyttää vaan silmää enemmän kuin ne vanhat paidat. Niin sen myötä niillä on selkeästi helpompaa päästä tonne listalle ja tämmöstä. Okei, aloitetaan listaus vieraspaitojen top 20, eli vedetään vaan sijoitukset. Siellä 20, kunhan mä nyt laitan tähän vaikka sitten takaisin tämän CHL-tiimin punaisen, niin siirrytään tälle puolelle valitsemaan näistä joukkueista. Eli siellä 20 joukkue tulee yllättäen ECHL:stä. Ja se on Orlando Solar Bearsin tämmönen kotipaita, mutta siis Hutissahan tää on vieraspaita. Jotenka tässä on siellä 20 joukkue. Tommosia värisommitelmiä löytyy hyvin harvoin tästä pelistä. Siellä 19 joukkueeseen pompataan NHL:ään. Ja kyseinen paita on 9495 kotipaita, joka oli mulla siis viime vuoden listauksessa siellä yksi, mutta tälle vuodelle on semmonen about samantyylinen paita. Tai no siis, no ihan vaan sen takia, koska mä en käytä sitä enää Hutissa ja se on vähän hohto himmetynyt siinä, niin sijoitus putosi 9.14 sijalle tältä erää. Sijaan 18 joukkue tulee OHL:stä ja se on Peterborough Beatsin kotipaita, eli kotipaitatrendi jatkuu, mutta jossain joukkueessa ne on käännetty päinvastoin silleen, että vaaleamman värinen paita on sitten se kotipaita, niin kuin OHL:ssä kanssa. Joten tommonen paita tohon. Sijaan 17 joukkue tulee World Cup of Hakeista. Ja se on Venäjän vieraspaita. No niin,
Elikkä nää World Cup of Hockey -paidatkin oli siis uusia, tosin se turnaus meni jo, niin niittenkin hohto on vähän himmentynyt. Ja sitten myöskin niin yllättävän moni, jotka näistä nationalisti pelaajista käyttää siis oman maansa paitoja esim. Hutissa, kun pelatessa viittaus isänmaallisuuteen esim. Mut se on sama juttu myös venäläisillä ja ruotsalaisilla ja kanadalaisilla. Jotenka siksi nää näytti aluksi ihan hienoilta, mut nyt kun on 1,5 kuukautta ja mennyt, niin ehkä näitten sijoitus voisi jo vähän alkaa laskemaan tietyille World Cup of Hockey -jengeillä, mutta kun mä tein tän listan silloin syyskuussa, niin silloin sijoitus oli 17 Venäjän paidalla. Siellä 16 hypätään jälleen ECHL:ään, ja se on Atlanta Gladiatorsin kotipaita. Se näyttää tommoselta. Selvä. Siellä 15 jengiä taas World Cup of Hockeysta, ja se on North American Young Starsin vieraspaita. Tämäkin on ollut kovassa käytössä, varsinkin joillain tietyillä North American Young Stars -joukkueen faneilla, ja kyllähän, onhan tää nyt tiedot paidat, mutta ei siinä enempää. Siellä 14 joukkue jälleen ECHL:stä, ja siellä on Quad City Mallardsin vaihtoehtopaita. Jälleen kiva värisummitelma, tosin, no, yllättävän lähellä tuo purppuran väri Arizonan vanhaa ruskeita sekakirjo paitaa, mutta se ei oo se sama Arizonan ruskea, jotenka sitten tää on parempi kuin se edellinen, ja siis nää nyt tuli ihan lennosta tässä, ja tää oli näköjään siellä 14 täällä. Tää ihan kiva. Siellä 13 joukkue on jälleen ECHL:stä, ja se on semmonen kuin Indie Foolin kotipaita. Ihan kivalta näyttää. Värisummitelmat kelpaa suhteessa siihen mun kotipaitaan, mitkä mulla on Hutissa myös käytössä, mutta mulle ei oo silti sitä käytössä, vaikka tää on kyllä hyvä vaihtoehto sille. Sitä ei kyllä voi kiistää, mutta sitten siellä 12 hypätään takas NHL:ään. Muistaakseni sieltä taas olla Los Angeles Kingsin 6-8 kotipaita. Mä olin tänne merkinnyt, kato vaan nää joukkuenimet, niin mun pitää aina muistaa sitten, että mikä se varsinainen paita oli. Toki aiemmin vuosien listauksissahan mulla on ollut sekä tää 14 stadion ja sitten vielä 15 stadion paita, ja kai tää 15 on ainakin vieraspaita. Mut kai mä luulen, että se oli ennemmin tää koti tästä näin. Siihen 11 joukkueeseen matkataan taas NHL:ssä tiettyyn pisteeseen, ja oiskohan se 9-4 koti, mikä näytti siis tämmöiseltä. Kaikki tietää, kyllä nämä on klassiset värit. Tämä oli myös viime vuoden listalla. Se on niin ikoninen paita kerta kaikkiaan. Siellä on 10, eli nyt ollaan top 10, niin hypätään taas ECHL:ään semmoiseen jengiin kuin Reading Royals. Ja täältä tämän joukkueen kotipaitoihin. Tässäkin on aika semmoista uniikkia värisuunnitelmaa. Iso R siinä keskellä, niin voisi kyllä mullekin kelvata. Voisi itse asiassa mahdollisesti testata tätä isoa R:ää, mikä tuossa keskellä on, ja kruunun kanssa vielä. Ehkä toi kruunu on vähän liikaa, mutta no, näinpä näin. Siirrytään eteenpäin. Siellä 9, näköjään taas NHL:ään on matka. Coloradon 16 stadion paita näyttää tommoselta. Isot noin olkavärit tossa noin, olkavarsivärit, mutta siellä 9 kuitenkin täältä löytyy nähtävästi. Siellä 8 pompataan sitten ekaa kertaa nähtävästi muistaakseni AHL, ja otetaan täältä Hershey Bearsin vaihtoehtopaita, jossa on numero nähtävästi etualallakin jopa, ja väri on semmonen kivan vanhahtava. Elikkä nää on kyllä ihan tarjotettu ole ihan kunnon retropaidat ja hienolta näyttää. Siellä 7 takas World Cup of Hockeyin, ja täältä Kanadan vieraspaita. Elikkä jälleen semmonen World Cup of Hockey -periaate, elikkä saattais, jos mä tekisin tän listan tänään uudestaan, niin saattais olla matalammalla, mut nyt se on siellä peräti 7 täällä nähtävästi, jotenka noho, oho. Ja sijalle 6 takaisin NHL:ään, ja nyt täältä vaan ihan Pittsburghin vieraspaita, joka siis näyttää tuommoiselta, kun se vähän lagaa perässä nää 3D-mallinnukset täällä. Mutta siis tommonen. Siellä 6. Sijaa 5, eli top 5 varten siirrytään taas uudestaan AHL:ään, ja täältä semmoiseen joukkueeseen kuin Chicago Wolves ja sen kotipaidat. Nääkin on ollut aikaisempia vuosien listalla, mutta nähtävästi näiden taika vaan säilyy. Ihan kivalta näyttää. Se oli siis siellä 5. Sijan 4 joukkue löytyy yllättäen jopa kansainvälisistä, kun mä sinne asti pääsenpä täältä. Onko täällä muka muutettu jotain paitoja? On. Nimittäin Saksan, oikeastaan melkeinpä voisi sanoa, että virallinen IIHF-paita. Miksi vain Saksalla on aidot paidat, kun millään muulla ei käytännössä ole? No mutta ihan kivasti kelpaa siihen neljäntenä uusi paita kuitenkin NRissä. Mä oon itse asiassa käyttänyt tätä Hutissa, käytän sitä, en muista mistä osasta mihin MM-sarjassa, mutta tuutte vielä näkymään. Siellä on 3 joukkuetta varten VHL:ään, ja täältä siellä on 3 joukkueessa todellakin Kelowna Rocketsin ihan vaan peruskotipaita, joka näyttää siis tämmöiseltä. On ollut myös aiempien vuosien listauksella ja ihan paikkansa arvoinen. Top 2 siirrytään takas NHL, ja siis oikeasti nämä kärkijoukkuet täällä, niin nämä on ihan kestomenestyjiä vuodesta vuoteen. Voitteko teis arvata? Täältä näin New York Rangers 2012 -klassin, joka näyttää tämmöiseltä. Mä käytin tätä NHL 15 matkamestaruussarjassa ihan hulluna.
vieraspaettana taisi olla siellä alusta loppuun, taisi olla kyllä pitkälle, olisiko ollut koko vuosi siellä vielä. Elikkä tää vasta siellä kaksi, no siellä yksi, ei voi olla mitään muuta ikonisempaa, siis mä vedän niin kotiinpäin tässä kuin ollaan ja voi. Huippulupaukset ja siitä niin tämä kotipaita, elikkä valkoinen CHL-paita, se on niin legendaari, että sitä ei voi minnekään muualle pistää kuin siellä yksi ja piste. Tästä näin lopetamme keskustelun aiheesta ja siirrymme top 25 kotipaitoihin, jotenka siellä 25 siirrymme ihan tähän ensi alkuun World Cup of Hockeyin ja täältä löydämme Euroopan joukkueen vieraspaidan, joka näyttää siis tällaiselta. Se on siellä 25. Selvä. Nyt voisi oikeasti niinku leikata tän suoraan, eli vetää vaan alusta loppuun tän sitten melkeinpä ilman leikkauksia. Kun siellä 24 siirrytään VHL:ään, Kootenay Icen. Ei taida olla tämä, vaan vaihtoehtoinen. Eli tämä ison koon kotipaita. Siellä 23 siirrytään taas tänne näin, ja nyt siellä on taas lisää VCHH-paitoja, ja nyt se on Pohjois-Amerikan Youngstarsin kotipaita, on siis siellä 23 kotipaidoista. Ja siellä 22 siirrytään sitten ECHL:ään takaisin, eli nyt tulee joku uusi paita. Se on semmoisen kuin Toledo Valleyn vaihtoehtopaita, joka näyttää siis tämmöiseltä. On sitten räikeitä värejä käytetty, mutta kuitenkin. Siellä 21 varten on pompattava takaisin VHL:ään ja sieltä näytettävä nyt Red Deer Rebelsin uusi vaihtoehtopaita, joka näyttää siis tällaiselta. Itse asiassa mä en tässä edes muista, että tarkoitinko mä tätä niinku oikeeta kotipaitaa, eikö siis vieraspaitaa, vai sitten tätä uutta vaihtoehtopaitaa. Mun mielestä taisi mennä silleen, että mä taisin itse asiassa tarkoittaa tätä kotipaitaa, mutta mä en muista tätä listausta, että kumpaa mä oikein tarkoitin tässä tätä vai tätä. No ihan vaan, jos vedetään kotiinpäin, niin varmaan tätä, koska tää oli ollut myös jossain viime vuoden tai aikaisempien vuosien listauksessa. Top 20 siirryttiin takaisin ECHL ja täältä jälleen Orlando Solarbears, ja täältä vaihtoehtopaita on siellä 20, eli tämä näin. Siinä on niinku mustaa, sitä voisi olla, että se on ihan perus, mutta sinne on sekoitettu noita erilaisia vivahteita siihen päälle. Tämä meinaa sitä, että nousee siellä 20 täällä. Siellä 19 pompataan sitten takaisin NHL:ään. Ja täältäkö sitten vuoden 68 vieraspaita? Tämäkö? Tätäkö mä meinasin? No tääkin on ollut kyllä vuosia jo mukana, mutta nähtävästi se ei ole mun silmää miellyttänyt ennen kuin tätä vuotta. Sitten, mutta no okei, antaa olla sitten. Pidin sen tossa. Tää nyt ei ole uusi paita näytettäväksi, mutta kuitenkin. Siellä 18 siirrytään Charlotteen, mutta ei AHL-versioon, vaan Quebecin liigan Charlotte Stouniin nähtävästi. Ja täällä pitäisi olla uusi vaihtoehtopaita, joka näyttää tämmöiseltä. Vai onko toi uusi? Mä en ole ihan varma, mutta kai mä tota tarkoitin jos jotain. Jatkoa seuraa siellä 17 joukkue, se on myös Quebecin liigasta ja se on Drummondvillen vaihtoehtopaita. Onko se taas täällä? Taas tämä sama miekkapaita, mikä on nähty jo useampaan otteeseen viime vuosien listauksessa kanssa. No, siinäpä on sitten. Kai mä käytän sitä samaa tekosyytä kuin viimeisimpänäkin vuosina. Okei, siellä 16 siirrytään sitten NHL:ään ja täältä Los ei vaan nyt Nashvillen joukkueeseen, ja täällä on taas tämä vuoden 2011 vaihtoehtopaita, joka näytti siis tämmöiseltä. Tää on vieläkin täällä ja tää on ihan kiva. Pelasin täällä muistaakseni viimeksi NHL 14, ja kyllä pelit sujuvat sillä vallan mainiosti, vaikka on vanha paita jo. Ja siellä 15, eli top 15 kotipaitoihin, ja mennäänpäs Chicagoa ja otetaan täältä se tämä 14 stadionpaita, mikä näytti siis tämmöiseltä. Tämä on siis siellä 15, kyllä. Ja no, sehän on melkein sama asia kuin tämä 2007 toinen koti, mutta tämä on vähän parempi. Okei, siellä 14 ECHL Orlandon. Mä en edes muista tässä, että tarkoitinko mä oikeasti tässä nyt tätä vai sitten tätä paitaa, koska mulla oli nämä molemmat täällä listalla. No, sehän on mukavaa. Elikkä en muista sitäkään enää, mutta siirrytään eteenpäin. 13, no se on yhä täällä ECHL:ssä, elikkä Allen. Tämä Allen Amerikanssin vaihtoehtopaita. Tuossa on jotain ihan ihmeellistä kohokuviointia tuossa paidassa harrastettu, ja väri on jotain semmoista, mitä ei muualta kyllä löydy. Elikkä suosittelen myöskin, mutta se oli vasta 13. Siellä 12 takaisin NHL:ään, ja täältä Detroitilla oli uusi paita. Semmoinen kuin 16 stadion paita, joka näyttää tämmöiseltä. No siinähän on designia oikein käytetty. Jos ymmärrätte, mitä tarkoitin tässä tilanteessa, eli no joo, Detroitilla on kiva paita nähdä ihan pitkästä aikaa taas. Sijalle 11 takaisin ECHL ja täältä ihan aakkosjärjestyksen viimeisimpänä olevana Wichita ja tämän vaihtoehtopaita, jossa on siis tommonen iso leka.
vaan. Eli se oli siellä 11, sitten top 10. Ja pakkohan on top 10 pistää yksi NHL:n parhaista vaihtoehtopaidoista, mitä siellä vain voi olla. Eli jos mulla oli siellä kaksi Filin 12 talviklassikkopaita sitten Rangersin osalta, niin sitten se täytyy olla myös täällä. Mutta kuten huomaatte, niin nähtävästi tämä vaihtoehtopaita on muuten ihan sama. Siinä ei taida olla juuri mitään eroa. Toi näyttää vaan haaleammalta, niin olisiko tää vaihtoehtopaita sitten jopa parempi kuin tuo. Ihme kopioita täällä harrastetaan. En niissä ole käytännössä mitään eroa. Ne olisi vaan voinut poistaa ton talviklassikon 2012 paidan. Okei, siellä 9. No niin, Anaheimiin. Elikkä te tiedätte mitä on tulossa Anaheimista tästä näin. Tämä 9-4 vieraspaita, mikä näyttää tämmöiseltä. Ei edes kilpailua jälleen tästä sijoituksesta. Siellä 8 Vancouver, ja täältä kun muistatte, että viime vuonna tämä oli ykkösenä, niin nyt se on kyllä itse asiassa vasta 8. No niin, koska parempi samantyylinen paita on olemassa, niin sitten sen vuoksi, koska on se samantyylinen paita olemassa, niin se sijoitus putoaa rajusti suhteessa viime vuoteen sitten sen myötä. Koska, kuten tulette näkemään, siellä ykkösenä on vähän semmoinen samantyylinen paita kuin mikä tää Vancouverin paita, mutta vähän eri värin sommitelmillä, mutta... Tai siis ne värit on sommiteltu vähän eri tavalla, mutta ne on silti siellä ne samat värit, niin senpä takia. Siellä 7 takas NHL:ään, ja nyt Bostonilla on uusi vaihtoehtopaita, joka näyttää tämmöseltä. Näin, 16 klassinen. Tämä siis siellä 7. Kyllä hyvältä näyttää, kaikin puolin. Suosittelen myöskin jälleen kerran. Jos Bostonista haluaa jotain paitaa käyttää, niin tuo on se go-to sitten. Ja sitten takas VCOHH:n. Ja täältä Kanadan kotipaita. Oli siis siellä 6. Jälleen sijoitus on saattanut laskea tässä vaiheessa, mutta alkuvuodesta niin mulla oli siellä 6. Ja siis se oikeasti vaikuttaa siihen, että melkein kaikki kanadalaiset oikeasti käyttää tätä paitaa. Niin, no ei nyt oikeasti kaikki, mutta siis sitä näkee niin monella, niin siinä vähän arvo laskee. Sitä tällä paidalla, kun sitä on niin paljon käytetty, vaikka siis jos teknisesti ottaen puhutaan, niin onhan nämä kyllä kovin hienot. Top 5. Nyt siirrytään VHL:ään, ja sieltä on se yksi joukko oletettavissa jälleen kerran, elikkä Kelowna Rocketsin vieraspaita. Siis nyt tästä kohtaa katsoessa kotipaita oli myös siellä ihan kärkisijoilla, ja nyt on kotipaita, elikkä vieraspaita siellä 5. Siellä 4, ja nyt se Pittsburghin versio, mutta se ei ole kumpikaan niistä Pittsburghin NHL- tai AHL-yhteysjoukkueesta, vaan se on Hamilton Bulldogsin koti, ei vaan vieraspaita, joka näyttää itse asiassa hyvin samanlaiselta kuin nekin, mutta on mun mielestä jotenkin paljon jämäkämpi ja jäsennelty paremmin kuin ne Pittsburghin tai Wilkes-Barre-Scantonin paidat. Ja ihan kärki on enää jäljellä. Ja siellä 3 Chicago Wolvesin vieraspaidat, joista vaan ei myöskään nähtävästi olla luopumassa missään vaiheessa, vaikka täällä on joku tämmönen vaihtoehtopaita, mikä näyttää ihan kuin jonkun tietyn VHL-joukkueen vaihtoehtopaidan ripaffilta, olisiko ollut joku Prince Albert. Siellä 2. Ja tää siellä 2 on siitä valitettava. Jopa valitettava siksi, koska sitä ei mun mielestä hutissa ainakaan vielä saa. Niin. Vielä. Siellä 2 paita tulee myös AHL:stä, ja se on Cleveland Monstersin tämmönen vaihtoehtopaita. Tätä ei saa hutista. Elikkä periaatteessa tää sijoitus on tyhjä sen takia, koska tätä ei voi käyttää hutissa, ja koska yksi tämän videon päätarkoituksesta on näyttää jotain paitoja, joita potentiaalisesti voisi käyttää hutissa, niin tää on ihan hyödytöntä sinällänsä. Mutta sentään meillä on se sijoitus 1, joka siis on nähty nyt mun videoissa jo tässä pitkän aikaa, mitä mä käytän kotipeleissä hutissa itse. Elikkä Indy Fuelin kotipaita, joka vaan on yksinkertaisesti liikaa mulle. Ja se muistuttaa ihan liikaa Belleville Bullsin kotipaitoja, jotka olivat vielä NHL 15 mahdollista niillä pelata, ja ne on kyllä hyviä. Joten tässä oli tää listaus tältä erää. Näkemiin tältä erää. Ja lopetetaan kuin seinään.